kun viidakko hiljeni, mielenkiintoisimmat kisailijat oli äänestetty ulos pelistä. Aamulla poksataan kohta toinen silikoonitissi! Kun kaikkien katsoma reality muuttui kertakaikkisen tylsäksi. Nyt kaikki se materiaali, joka jäi yli viidakosta ja kierrätettiin aurinkorannalle, tuotiin Toosa TVC:n. Suu auki, nyt lämmitetään eilisiä annoksia. Tämä on Aurinkorannan tähteet. Henna Kalinaisen rooli viidakossa jäi hieman ohueksi. Muistamme kenties pienen kinastelun Marttiinan kanssa. Osaa ottaa kritiikkiä vastaan, pikku lapsi! Sekä pikkukilarit suolla. Ai vittu, mä vihaan näitä! Saatana! Vittu, mä vihaan, mä oon suossakin! Suomen kansa kuitenkin halusi lisää Hennaa, joten ei kun Espanjan aurinkoon ja bisse käteen. Tosin epäilemme, oliko Henna ihan selvinpäin viidakossakaan. Siis varmaan oikeasti jengi on niinku huomannut, että mä oon vähän kännis siellä viidakossakin, kun mä oon niinku... Kun Antti oli pakannut mun laukkuihin sellaisia piilopulloja ja sit viihnitönikään, niin mä join sitä niinku ihan koko ajan. Is this price for one class? Kyllä, niin tuotannon aukosta. Or a bottle. Or ämpyri. The whole wine gallery. Täällä on viini oikeesti niin halpaa, että mä voin juoda vaikka koko kellarin. Ingertilän rinkasta löytyy. Se oli silleen oikeesti niinku tosi tylsää koko ajan, niin mä sit ajattelin, että mä vähän kehitän jotain actionia sinne. Actionia, josta varsinkaan Maisa ei pitänyt. Lopetta! Hei lopeta! Ei! Mä en lähde tommosiin! Hei lopeta, Henna! Oikeesti! Oikeesti! Tommonen on mun mielestä yhtä... Mä en yhtään lähde tollaseen leikkiin! She's drunk! Mä en tykkää näistä sun leikeistä! Ihan... Se ei oikeesti sano mitään, vaikka mä otan sen kruksiin! Mä oikeesti varastanut sitä. Pimppis piiloon, kun on yhtä rohtuneet kuin sun huules. Mä en nähnyt siinä mitään huumoria, että ruvetaan nostelee hameita niin, että perse näkyy tai tissejä näytteleen. Varsinkaan, kun kamerat pyörii. Tai jos ni kamerat on hymyn kamerat. Ja mulla on edessä siinä niinku saha mun tissien päällä. Niin kuin mä tein yksissä hymyn kuvauksissa, jotka oli laadukkaita. Pin-up-kuvia. Oikeesti. Kuten tästä ohjelmasta on ehkä käynyt ilmi, niin musa on semmonen pieni kleptomaanikko. Niin tässä on niitä kaikkea niitä, mitä mä oon pöllinyt täältä sen lisäksi, kun mä pöllin taas ohjelman se yhden nalle, minkä perään ees lähtenyt. Mä pellin tämmösen Hello Kitty -lompakon, tuoksukynttilän, pelikortit, parpapapan, ikkunapesijän, joulukuusen, kalapäähineen. Mä inhon kaloi. Viidakossa Maisan äly laitettiin koetukselle, kun Iida tungettiin arkkuun ja joukkueelta kysyttiin kipakoita kysymyksiä. Väärästä vastauksesta Iida peiteltiin jos jonkinnäköisillä öttimöttiäisillä. Siinä kilpailutilanteessa siinä on niin kovat paineet, ettei siinä voi tietää, mitä on 1+1. Kukaan ei voi ymmärtää, ymmärräksä? Koittakaa sit vittu vastata niihin aika nopeasti. Tää oli hiekkaa. Mä tunnen sen. Kuinka monta sormea on kädessä? Ei, vastatkaa nyt ja niihin kysymyksiin. Kuinka monta desiä on litrassa? 6? Noin Iina, älä suutu Iina. Mä oon ystäväni. Mikä on Suomen pääkaupunki?
En mä ymmärrä kysymystä, aivan... Jukolauta, mä pelkään siis. Mä pelkään ihan siis luonnon vettä. Mä pelkään tiikereitä ja kirahveja. Elefantit tuhoo niinku kaiken ja syö meidät niinku suihinsa. Pimeetä, grillimakkaroita, marsuja. Ai ihan hysteerinä. Apua! Vastatkaa nyt saatta! Nyt ämmät! Joko nyt on kyllä vai? Mikä on hiustasi alkuperäinen väri? Ai saatana! Ai mä pelkään makaronia! Me lähdettiin siihen kisaan ihan väärällä strakkeluolijalla. Me olisi pitänyt paremmin hieroa se meidän niinku strammoolia. Mun niinku ainoa missio on voittaa tää koko. Se on mun ainoa niinku strattovarjus. Mä voitan tää kisan. Ja se on ihan sit sama, mikä meidän kisa joku stroganoffi oli. Niinku se, en mä tiedä mitä se sana sanotaan, mutta seuraavassa klipissä näette mun tissit. Ja tässä tribuutti sille, mistä Iida tuli tunnetuksi. Kovista puheista ja kovista tisseistä. Ai vittu, mä oon sattu tissiin ihan vitusti ja mun vasempaa kivekseen. Ai vittu. Ai vittu, kun ei mikään saa vituttaa, kun on niin vitu hieno kilpailu. Voi vittu, saatana, vittu, kun ottaa päähän niin paljon, kun on niin vitu hieno kokemus kaikki, kun ei mikään. Mistään et saa halkastua sanaa sanoa, kun kaikki on niin vitu hienoa, kaikki on niin vitu hienoa, on tää kilpailukin niin vitu hieno. Mä oikein vittu tiedät, miksi mä oon lähtenyt tänne saatanan viidakkoon, kun tääkin on ihan vitun perseestä tää viidakko oikeestaan. On ihan vittu saatanan kusinen, vittu kuppanen Taimaan viidakko. Vittu kun vituttaa, voi vittu. Siis tää on aivan paska kilpailu, aivan paskoja tehtäviä, aivan paska jengi täällä, täällä on yhtään ketään, vittu, kenenkaan vittes. Kaikki on ihan paskoja, tää on ihan perseestä, ihan vitun perseestä. Nyt mä puhun siis siitä aurinkorannan tähtöisistä. Siis se on aivan perseestä. Ihan perseestä. Maisa Torppa raskaana, minä absoluutistina Henna kännissä. Onpa vittu kivaa, jes. Jes vittu, aivan sairaan mahtavaa. Jippi ja jei. Sulkekaa kanava.